Huomenta kaikille ja tervetuloa tänne Forum Virium Helsingin järjestämään aamuwebinaariin. Aiheena tänään on fiksu liikkuminen taloyhtiöissä. Mä olen Kerkko Vanhanen, ohjelmajohtaja Fiksu Kalasatama-hankkeessa ja myös nyt alkaneessa uudessa Fiksu kaupunki-hankkeessa. Ja meidän kevään 2021 aikana niin vedämme yhteen Fiksu Kalasatama-hankkeessa hankittuja oppeja, kokemuksia ja suuntaamme niitä eri sidosryhmille, joille koemme, että nämä hankitut älykaupunkitekemisessä hankitut oivallukset ovat tärkeitä. Me keräämme niitä yhteen ja jaamme muun muassa näiden videowebinaarien avulla eteenpäin. Tämä webinaari tallennetaan ja tämä julkaistaan Forum Viriumin verkkosivuilla ja myöhemmin myös Forum Viriumin YouTube-kanavalla. Toisin sanoen aiheeseen ja myös näihin kaikkiin esityksiin on mahdollisuus palata myös jälkikäteen. Ehdotan, että odotetaan vielä muutama minuutti ennen kuin aloitan varsinaisen oman esitykseni ja tämän jälkeen päästään vauhtiin. Meillä on tänään vieraana täällä ulkopuolisia asiantuntijoita. Meillä on ITS Finland -organisaatiosta, joka siis edistää ja edustaa älyliikenteen kehittämistä Suomessa, käy jatkuvaa verkostotoimintaa aihepiirin yritysten kanssa ja ylläpitää verkostoja myös ulkomaisiin kumppaneihin. ITS Finlandista asiantuntija Emil Rauma kertoo meille omia näkemyksiään nimenomaan jaetuista liikkumispalveluista ja nimenomaan tämän päivän teeman mukaisesti meillä on fokuksessa taloyhtiöt, asunto-osakeyhtiöt ja miten nämä jaetut liikkumispalveluit mahdollisimman hyvin toimisivat muun muassa Kalasatamaan muuttavien asukkaiden näkökulmasta. Helsingin kaupunkihan kasvaa kovaa vauhtia ja on Kalasatama ei suinkaan ole ainoa tällainen alue, joka lähes tyhjästä rakentuu. Samaan aikaan on rakentunut Jätkäsaari ja uusia aluekehitysalueita ovat myös Kruunuvuoren ranta, Postipuisto Pasilassa ja Malmin ympäristö sitä myötä, kun lentokenttäaluetta suunnitellaan ja sekin rakentamiseen mahdollisesti sitten pääsee. Helsinkihän on kaiken kaikkiaan ollut murroksessa liikkumisen osalta siinä, missä kaikki kaupunkiseudut tämän toisaalta suuren kasvun takia ja toisaalta viimeisen vuoden, puolentoista vuoden aikana liikkumistottumukset ovat menneet uusiksi myös tämän koronakuvion takia. Se, että on aiemmin uneksittu siitä, että jos voitaisiin vähentää liikenteen kysyntää esimerkiksi peräti 5%:llä, se on edellyttänyt merkittäviä toimia. Nyt kun tämän koronan myötä etätyöskentelytavat ovat tulleet tutuiksi, niin on samaan aikaan entistä realistisempi mahdollisuus siihen, että esimerkiksi huipputunteina liikenteen kysyntäpiikkejä voitaisiin hiukan leikata ja tällä tavalla vähentää liikenteen kysyntää, kun osa työstä tehdään sujuvasti etänä hyödyntäen näitä moderneja työkaluja. Tässä mielessä voidaan todeta, että korona on myös mahdollistanut merkittävän teknologisen loikan ja siihen on hyvä tarttua.
mitä ne jaetut liikkumispalvelut sitten asiakkaan näkökulmasta ovat, kuka niitä tarjoaa. Emil Rauman lisäksi meillä on kahdelta palvelutarjoajalta täällä puheenvuorot. OmaGo jaettuja autoja tarjoava yritys, sieltä Joel Virpi ja 24 Rentistä Ville Wikström. Näin saamme mahdollisimman kattavan kuvan siitä, että jaettujen ajoneuvojen jaettujen liikennepalveluiden näkökulmasta palvelun tarjoajat nostavat ajankohtaisiksi asioiksi ja mitä ehkä pitäisi ottaa huomioon, kun uusia rakennuksia, pysäköintihalleja ja rakennusten ympärillä olevia pysäköintipaikkoja suunnitellaan. Tämä on kokonaisuus, mitä tänään käydään läpi. Alustan kuitenkin tähän alkuun itse muutamalla kalvolla ja sitten tämän jälkeen päästän aluksi ääneen Emil Rauman. Ja katsotaanpa, miten tämä minulta sujuu tämä jaetun screenin käyttöönotto. Tämä on hyvä esimerkki samalla siitä, miten työkalut ovat menneet merkittävästi eteenpäin. Me käytetään tässä webinaarissa nyt Microsoftin Teams-alustaa ja meillä esimerkiksi Forum Viriumissa vielä tutumpi alusta on Googlen, Google Meet ja vastaavat palvelut siellä. Välillä näissä palveluissa on pieniä eroavaisuuksia, joskus yhteensovitusongelmia ja sama varmasti pätee myös näissä jaetuissa liikkumispalveluissa. Loppukäyttäjän asiakkaan näkökulmasta toivottavaa aina on, että käyttökokemus olisi mahdollisimman intuitiivinen ja toivottavasti myös mahdollisimman yhdenmukainen eri palveluiden tarjoajien näkökulmasta, koska vain sillä tavalla asiat oikealla tavalla arkipäiväistyvät ja käyttökynnys käyttäjien kohdalla laskee. No, tällä alustuksella taisin saada myös tämän oman esitykseni toimimaan. Hyvä juttu. Eli vielä kerran tervetuloa tähän fiksun liikkumisen ratkaisut taloyhtiöissä aamuwebinaariin, jonka järjestää Forum Virium Helsinki. Taustakuva tuossa. Siinä on ympyröitynä alueita tosiaan, jotka jo tuossa aluksi mainitsin. Alueita, jotka kasvaa ja kehittyy erityisen voimakkaasti Helsingissä. Näitä kutsutaan kaupunkikehitysalueiksi. Suurin osa Helsingistä on jo rakennettua ja siellä on tarvetta aivan vastaavan kaltaisille modernisoinneille. Infrastruktuuria uudistetaan, mutta ylipäänsä kaupunkikeskuksia on lähdetty uudistamaan systemaattisesti tuomalla sinne palveluita ja elämää. Näitä vanhoja alueita kutsutaan kaupunkiuudistusalueiksi. Molempien osalta Helsingin kaupunki tekee voimakasta työtä sen hyväksi, että Helsingin kaupunki olisi jossakin vaiheessa se maailman toimivin kaupunki, se kaikkein paras paikka asua. Fiksu Kalasatama-hankkeessa meillä on ollut visio tunti lisää aikaa päivään. Se yksi tunti tarkoittaa elämän helppoutta. Se tarkoittaa sitä, että kaikki on sujuvaa ja helppoa ja asukkaalle tulee tunne, että hänellä säästyy aikaa, jonka hän voi käyttää itselleen omaksi hyväkseen harrastuksiinsa, kodin pyörittämiseen tai johonkin semmoiseen, mihin se sillä hetkellä mielekkäimmältä tuntuu ilman, että aikaa käytetään esimerkiksi kauppajonoissa tai juurikin siellä liikenneruuhkissa. Muutama viikko takaperin me järjestettiin tällainen vastaavanlainen tilaisuus suunnattuna nimenomaan taloyhtiöille. Silloin aiheena oli älylukituksella tilat tehokkaampaan käyttöön ja tämä aihe
liittyy ihan vahvasti myös tähän tämän päivän liikkumisteemaan. Uusilla asuinalueilla suuri osa pysäköintiratkaisuista on viety keskitettyihin pysäköintilaitoksiin tai pysäköintihalleihin rakennusten alle. Ei suinkaan kaikki tarvitse omaa autoa tai hanki itselleen omaa pysäköintipaikkaa, mutta se tehty investointi kannattaisi olla mahdollisimman tehokkaassa hyötykäytössä. Silloin kysymys kuuluu, miten tilapäisiä pääsy- ja käyttöoikeuksia voidaan myöntää yksittäisille käyttäjille, millä tavalla 24 rentin, Omagoon tai jonkun muun palvelutarjoajan ajoneuvo voidaan noutaa tällaisesta pysäköintihallista. Tässä mielessä modernit, älykkäät lukitus- ja pääsynhallintaratkaisut ja niihin liittyvät mahdollisimman avoimet rajapinnat, kehittäjärajapinnat, ovat aivan olennaisia, jotta tämä palvelukokonaisuus voidaan rakentaa loppukäyttäjän asiakkaan kannalta toimivaksi. Helsingissä ja Kalasatamassa on kokeiltu erilaisia ratkaisuja liikkumisen ympärillä. Yksi viime aikoina ajankohtainen kysymys on ollut autonominen liikenne. Onko meillä kohta entistä enemmän ajoneuvoja, joissa ei tarvita kuljettajaa ollenkaan? Nämä kuvat esittää tuollaisia pieniä autonomisia itseajavia busseja, joista yksi kulki täällä Kalasataman kortteleissa kesällä 2020 oikeassa liikenneverkossa ihan todellisia asiakkaita palvellen, kuljettaen ihmisiä kauppakeskus Rediltä tuonne Isoisän sillalle ja Korkeasaaren kupeeseen. Tämän kaltaisilla ratkaisuilla voidaan nimenomaan tuoda vaihtoehtoja näihin viimeisten satojen metrien liikkumisongelmiin, millä kuljen esimerkiksi nyt metroasemalta sen viimeisen alle kilometrin matkan, kun on kantamuksia tai on esimerkiksi perhettä ja kaikki eivät jaksa, pienet lapset, iäkkäämmät ihmiset välttämättä eivät jaksa tai pysty kävelemään koko matkaa. Autonomiset ajoneuvot tulee toki yleistymään myös liikenteessä kaiken kaikkiaan, tai vähintäänkin voimakkaasti avustetut ajoneuvot. Ja on mielenkiintoista nähdä, että mitkä esimerkiksi tällaisten pikkubussien tilanne on muutaman vuoden päästä. Joskus tekniset ratkaisut menee nimittäin yllättävän nopeasti. Yhtäkkiä asiat ovat hyvin ajankohtaisesti näkyvillä kaupunkikuvassa. Siitä esimerkkinä nyt näkyvät jaetut sähköskuutit, sähköpotkulaudat. Nämähän on valtas Helsingin kaupungin kadut viime kesänä aivan täysin. Lukuisia palvelutarjoajia ja ilmeisesti myös valtavasti kysyntää. Samoin keltaiset kaupunkipyörät ovat vakiinnuttaneet asemansa ja edustavat yhtä sektoria jaetuista liikkumispalveluista. Käytän kulkuvälinettä sen osan matkaani, kun tarvitsen, ja jätän sen toivottavasti asiallisesti pysäköitynä odottamaan seuraavaa käyttäjää. Aivan samalla konseptilla voidaan jakaa myös isompia ajoneuvoja, tavallisia henkilöautoja, ja totta kai myös pakettiautoja, mitä tahansa, mille kysyntää löytyy ja riittää. Asuntorakentamisen näkökulmasta jaetut liikkumispalvelut, jaetut autot ovat varmasti ajankohtaisia, muun muassa siinä mielessä, että pysäköintinormi kaavoituksessa velvoittaa rakentamaan tietyn määrän pysäköintipaikkoja per asuntoneliö. Ja nyt pysäköintinormin velvoittavuus tai ne lukuarvot vaihtelevat alueittain. Ja ainakin joissakin tapauksissa on käsittääkseni mahdollista, että
normista voidaan hiukan joustaa, mikäli tarjotaan näitä jaettuja liikkumisratkaisuja. Me varmasti kuullaan tästä lisää ja tarkemmin näiden 24-rentin ja Omagoon kokemusten kautta. Joel ja Ville varmasti ovat näidenkin asioiden parissa olleet tekemisissä yhteistyössä taloyhtiöiden kanssa. Keskeistä on, että meillä on jaettuja ajoneuvoja ja niitä pitää voida pysäköidä. Meillä täytyy olla nimettyjä tai jaettuja pysäköintipaikkoja. Taloyhtiön näkökulmasta tilanne voi olla tosiaan myös se, että on pysäköintipaikkoja, jotka ovat vajaakäytöllä ja niille halutaan saada käyttäjiä. Voidaan siis jakaa pysäköintipaikkoja ulkopuolisille käyttäjille. Teknisessä mielessä meidän on ratkaistava asioita, kuten käyttöoikeuden myöntäminen, pääsyoikeuden myöntäminen pysäköintihalleihin tai ajoneuvoon, miten laskutuskuviot ratkaistaan ja miten varmistetaan, että velvoitteet ja vastuukysymykset ovat selvät kaikille käyttäjille. Myös tällä puolella on otettu isoja askelia. Ihmiset ovat tottuneet käyttämään kännykkää. Se on ikään kuin jo yleisavain kaikkeen. Avaimella avataan ovia, luetaan sopimuksia, hyväksytään ja allekirjoitetaan niitä ja maksetaan käytetystä palvelusta. Tässä mielessä huikeaa kehitystä viimeisen reilun 10 vuoden aikana. Tässä oli minun kalvoni. Mä keskeytän tämän oman osuuteni. Ja hetkinen. Stop sharing. Ja palataan tänne yleiseen näkymään. Ja mä siirrän saman tien puheenvuoron nyt tämän oman alustukseni pohjalta Emil Raumalle ITS Finlandista. Emil, ole hyvä. Sinä olet perehtynyt liikkumiseen ja kiertotalousbisnekseen ja sinulla on vankka tausta myös tuolta konsulttiasiantuntijapuolelta näiden ratkaisuiden suunnittelussa ja toteutusedellytysten valmistelusta. Ole hyvä. Me kuullaan mielellään sinun näkemyksesi ennen kuin päästetään Ville ja Joel ääneen. Joo, huomenta päivää vaan kaikille. Emil Rauma ITS Finlandista. Varmistan sen, että näkyyhän mun näyttö. PowerPoint-esitys. Oikein hyvin. Loistavaa. Jees, tosiaan mukava olla täällä keskustelmassa liikkumisen jakamistaloudesta taloyhtiöissä. Tosiaan Emil Rauma, Chief Impact Officer, älykkä liikenteen verkosto ITS Finlandista. Ja tosiaan aika pitkä tausta mulla tuossa liikenteen palveluiden kehittämisestä. Ja tää on ollut mielenkiintoista nähdä, miten viimeisen 6-7 vuoden aikana liikenteen palveluiden kenttäsektori Suomessa on itse asiassa mullistunut ihan täysin. Ja mikä tässä vielä ennen kaikkea viimeisen 2-3 vuoden aikana tämä kehityshyppy on ollut, mitä tämä tarkoittaakaan seuraavan 3 vuoden aikana, niin voi pojat, on todella mielenkiintoisia aikoja edessä. Mä ajattelin ihan lyhyesti käy ITS Finlandin läpi ja sitten mennään itse pihviin, eli liikenteen kiertotalouteen ja liikkumisen jakamistalouteen taloyhtiöissä. Mä oon myös itse meidän taloyhtiön hallituksen puheenjohtaja, joten tiedän myös näitä niin käytännön haasteita esimerkiksi liikenteen palveluiden tai sähköautojen latauspisteiden hankkimisessa taloyhtiöön, että ihan sitä kautta myös ehkä vähän näkemyksiä tähän asiaan. ITS Finland ihan lyhyesti, niin tosiaan voittoa tavoittelematon asiantuntija, organisaatio perustettu 2006, meillä on noin 110 jäsentä pienistä startupeista isoihin pörssiyrityksiin, kaupunkeja, kuntia, tutkimuslaitoksia. Eli tuodaan yhteen julkisen sektorin tutkimuksen ja yrityspuolelta toimijoita, että pystytään yhdessä kehittämään älykästä tulevaisuuden liikennejärjestelmää. Ja vaikutetaan, verkotetaan viestimme eri tavalla, koordinoidaan erilaisia hankekokonaisuuksia ja tuodaan meidän asiantuntemusta sitten käyttöön. Tässä meistä lyhykäisyydessä, sen jälkeen itse asiaan. Muutama sana liikenteen kiertotaloudesta. Mitä se on, miksi se linkittyy palveluihin taloyhtiöissä?
Kiertotalous itsessään on virallisen määritelmän mukaan talousmalli, joka on varsin niin kuin erilainen nykyiseen dominoivaan talousmalliin nähden. Kiertotalous ei perustu siihen, että tuotetaan jatkuvasti uusia tavaroita, vaan ennen kaikkea siirrytään yksityisomistuksesta palveluihin, vuokraamiseen, vertaisvuokraamiseen, jakamistalouteen, kierrättämiseen. Materiaaleja ei missään vaiheessa niin tuhota, vaan ennen kaikkea niistä tehdään uusia tuotteita. Ja meillä on tällainen Suomen kuuden kaupungin ja Sitran ja Smart & Clean-säätiön kanssa tällainen yhteinen parin vuoden hanke, missä me näitä kiertotalouden oppeja tuodaan liikenteen sektorille ja pyritään sitten siihen, että liikenne Suomessa muuttuisi pikkuhiljaa kiertotalouden mallien mukaiseksi. Ja lähestytään sitten tuollaisen kuuden teeman kautta tätä asiakokonaisuutta ja on valittu sitten muutama semmoinen keihänkärki, joihin tässä panostetaan. Kiertotalous on sen takia varsin tärkeä asia, että Suomellekin tuossa pari kuukautta saatiin virallinen Suomen kiertotalouden strategia, missä on esimerkkinä aika kunnianhimoisia askelmerkkejä määritetty, että resursseja ei tulisi kuluttaa niin kuin itse resurssien kulutusta pitäisi vähentää merkittävästi seuraavan 10 vuoden aikana. Suomen tulee olla hiilineutraali 2035 mennessä, niin meillä on aika paljon tekemistä sen suhteen, että saadaan neitseellisten raaka-aineiden käyttöä vähennettyä. Ja liikennesektorilla on tässä myös merkittävä rooli, kun ajatellaan se, että pelkästään CO2-päästöjä, niin liikenne aiheuttaa Suomessa 20-25%. Yes, ja me lähestytään sitten tavallaan näitä liikenteen kiertotalouden teemoja kahden tällaisen keihänkärjen kautta, missä meillä on molemmissa sitten kolme tällaista alatopiikkia, teemaa. En ole näitä kaikkia nyt käymään, mutta ehkä haluan sen todeta, että tuo liikenteen palvelustumisen saralla niin yksi keskeisimpiä asioita, mitä on totta kai jo useamman vuoden aikana huomattu edellisellä myös konsulttina ja kaupungin kanssa yhteistyötä tehdessä, että kyllä näitä erilaisten yhteiskäyttöpalveluiden tukeminen, niin se oli pari vuotta sitten tosi tärkeä asia, ja ehkä silloin vähän erilainen, koska palveluita ei ollut niin paljon, mutta nyt se tarve tällaiseen yhteistyöhön tukemiseen, palveluiden mahdollistamiseen on vielä merkittävästi suurempi, koska palveluntarjoajia on merkittävästi enemmän kuin pari vuotta sitten. Ja jokainen huomaa, että uusia palveluntarjoajia tulee niin yhteiskäyttöautojen, potkulautojen, pyörien, tämän tyyppisten palveluiden tiimoilta, niin tulee jatkuvasti lisää. Ja tämä vaatii sitten ennen kaikkea kaupungeilta, viranomaisilta aika paljon niin kuin uusia kyvykkyyksiä, että miten voidaan mahdollistaa nämä palvelut. Palveluntarjoajat kyllä tuottaa niitä palveluita, ottaa sitten sen taloudellisen riskin, mutta ilman yhteistyötä esimerkkinä kaupunkien kanssa, niin tämä ei ole taloudellisesti mahdollista. Muuten pysytään siinä vanhassa yksityisomistamisen mallissa. Joo, sitten muutama sen ehkä niin kuin jakamistaloudesta vielä niin kuin ylipäätänsä, miksi se on todella hyvä asia liikennejärjestelmän kannalta, on se, että siitä on hyvin paljon tutkittua tietoa, että itse asiassa esimerkkinä yhteiskäyttöautot, niin ne tukee todella hienosti pyöräilyä, joukkoliikenteen käyttöä. Eli tämä ehkä monesti kuultu niin kuin perinteinen argumentti, että kun tehdään yhteiskäyttöautosta entistä helpompia, niin tuodaan taloyhtiöihin, niin sehän vähentää pyöräilyä, kävelemistä, bussien käyttöä. No ainakaan mikään tutkimus ei niin kuin näin osoita. Eli toisin sanoen niin kuin yhteiskäyttöautot esimerkkinä taloyhtiössä pitäisi nähdä ennen kaikkea osana julkista liikennettä, osana tulevaisuuden kestävää liikennejärjestelmää, ei autoilua tukevana ratkaisuna. Toinen on sitten se, että tällaiset erilaiset jaetut palvelut, olkoon ne sitten autoja, pyöriä, sähköpotkulautoja, niin on tutkittu, että voi jopa puolittaa ajoneuvosuoritteen kaupungeissa, ja tämä sitten auttaisi vähentää päästöjä 30% 2050 mennessä. Eli pelkästään tämän tyyppisillä asioilla, ilman se, että esimerkkinä siirrytään polttomoottorista sähköön, niin on mahdollista tosi paljon vähentää päästöjä, ja ennen kaikkea tuoda näitä palveluita kuluttajien käyttöön. Sehän tässä kuitenkin on niin kuin tärkeintä, että kuluttajille on se sama palvelutaso kuin aina ennen. Eli ei missään nimessä ole tarkoituksena se, että otetaan pois vaikka se oma henkilöauto ja ei tarjota mitään tilalle, vaan itse asiassa annetaan vaihtoehtoja, mahdollisuuksia käyttää niitä palveluita, jotka pitäisi olla edullisempia, ympäristöystävällisempiä, käyttäjälle yhtä helppoja tai helpompia kuin se oma auto. Ja vielä sitten viimeisenä pointtina, että miksi itse asiassa niin tällaiset yhteiskäyttöpalvelut on todella hyviä niin kuin ympäristön kannalta, on se, että on ammattimaisesti hoidettuja ne fliitit,
ja tota, tätä kautta sitten ne on niin kuin maksimaalisesti teho käytössä. Henkilöautohan tyypillisesti on 4% käytössä, 96% siis istuu sitten tota, tuolla parkkipaikalla, niin jos sulla onkin sitten yhteiskäyttöauto, mikä olisi 20% käytössä, niin sillä pystyy korvaamaan aika monta henkilöautoa, yksityisomistajista autoa. Toisin sanoen säästyy tosi monta autoa, ei täydy valmistaa niitä. Tästä tulee aika hienot tuota, päästövähennykset, kun ei täydy valmistaa turhia ajoneuvoja. Sitten muutama sana vielä ehkä, niin kuin, mitä murroksia tulevaisuudessa on tulossa, miten ne sitten vaikuttaa tuohon taloyhtiöiden palveluihin liikkumiseen, niin jokainen on huomannut, mitä korona on meille aiheuttanut. Suomalaisethan oli jo ennen koronaa, teki maailman eniten etätöitä, 45% suomalaiset teki etätöitä jonkun verran, ja en tiedä mikä lukema on nyt, olettaisin, että merkittävästi kohonnut. Toisin sanoen, onko esimerkkinä nykyisen kaltaisille toimistorakennuksille käyttöä samalla tavalla tulevaisuudessa, liikutaanko niihin enää samalla tavalla? Mä väittäisin, että ei, että tämä tarve tulee vähentymään merkittävästi, ja täällä on tosi suuria vaikutuksia esimerkkinä kiinteistöjen arvoon, ja tämä on paljon niin kuin, tavallaan sitä kautta liikkumista suurempi asia. Toinen mielenkiintoinen pointti on se, että liikkumispalveluiden tosiaan määrä on parissa vuodessa kasvanut, ja suomalaiset on oppinut käyttää liikkumispalveluita, potkulautoja, yhteiskäyttöpyöriä, yhteiskäyttöautoja, ja me ollaan itse asiassa käytetään maailman eniten sekä kaupunkipyöriä että sähköpotkulautoja. Eli niin kuin parissa vuodessa suomalaisten kuluttamiskäyttäytyminen, liikkumiskäyttäytyminen on selvästi niin kuin siirtynyt suosimaan tällaisia yhteiskäyttöajoneuvoja. Se lähti ennen kaikkea niin kuin Helsingistä, mutta se on sen jälkeen laajennut sitten kaikkiin muihinkin vähän isompiin kaupunkeihin ja myös pienempiin kaupunkeihin. Ja tällä hetkellä esimerkkinä Kuopiossahan siellä on sähköpyörät, kaupunkipyörät, niitä käytetään maailman eniten suhteessa asukasmäärään. Kolmas mielenkiintoinen pointti, mikä itse asiassa tosi paljon kyllä tulee vaikuttaa liikkumiseen seuraavan parin vuosien aikana, on sähköpyörien niin kuin markkinan kasvu. Niin kuin sähköpyörällä pystyy kuitenkin paljon tehokkaammin sitten vielä korvaamaan esimerkkinä autoa, ja niiden markkina onkin sitten kasvanut esimerkkinä tänä vuonna Euroopassa sähköpyörämarkkina on suurempi kuin pyörien. No itse asiassa sähköpyörät on syönyt esimerkkinä Keski-Etelä-Euroopassa yli 30% niin kuin skootterien ja mopojen markkinasta. Et kun sä saat sanotaan 2-3 tonnilla hyvän sähköpyörän, niin se maksaa itse takaisin 1-2 vuodessa, kun sä pystyt vähentämään sen oman vaikka henkilöauton käyttöä sitten. Ja tällä tulee mielenkiintoinen vaikutus, kun sä pystyt helposti 10 kilsaakin tulee vähän kauempaa esimerkkinä töihin, että on jes. Ja viimeisen 4. pointti on kyllä niin kuin sähköautojen yleistyminen, että tänä vuonna niin jo yli 30% uusista autoista on ollut esimerkkinä niin kuin ladattavia ajoneuvoja. Seuraavan 2 vuoden aikana niitä tulee yli 100 000 lisää markkinoille, niin tämä aiheuttaa kyllä aika mielenkiintoisia haasteita sekä mahdollisuuksia sitten tuolle infrastruktuurille taloyhtiöissä. Olen itse tämän hyvin kokenut taloyhtiöhallituksen puheenjohtajana, vaikka olen niin kuin alan asiantuntija, niin kyllä on muutaman kerran mennyt sormi suuhun, kun ei ihan niin yksinkertaista ehkä palvelua saa kuin haluaisi. Ja sitten miten tällaisia viimeisenä niin kuin pointteja, asioita, mitä tulee huomioida tämän kehityksen myötä, taloyhtiössä rakentajien kannalta, palveluntarjoajien ja sitten myös niin kuin kaupunkien osalta, eli puhun kaupungeista mahdollistajina. Taloyhtiössä rakennuttajien saralla niin vaaditaan tosi paljon uutta osaamista, ennen kaikkea siltä hallitukselta ja sitten myös isännöitsijältä ihan käytännön asioita, että se edellinen niin kuin palvelutaso, osaamistaso, se ei riitä enää liikkumisen saralla. Ja nämä on isoista summista kyse. Että hoidetaanko se esimerkiksi yhteiskäyttöautot siellä taloyhtiössä hyvin, saadaanko latauspisteet helposti, entä ne yhteiskäyttöpyörät. Tämä vaatii oikeasti osaamista, jos ei ne palveluntarjoaja siihen pysty, niin sitten pitää vaihtaa. Se on eri se, että pystyykö koko ala siihen esimerkkinä, en tiedä. Sitten ajattelua 10+ vuoden aikajänteellä, mutta samalla pitää varmistaa, että tämän päivän palvelutaso on niin kuin pystyssä ja hyvä. Eli tosiaan kun liikennejärjestelmä muuttuu, niin konkreettisesti jo itse asiassa seuraavan 5 vuoden aikana, jos rakennetaan nyt uusi kerrostalo, niin miten ne sitten esimerkiksi, onko siellä pysäköintipaikkojen niin kuin sopiva määrä 5 vuoden aikajänteellä, mutta samalla tavalla pitäisi varmistaa myös, että ne palvelutaso tällä hetkellä on hyvä. Jakamistalouden etujen viestimistä, asukkaille palveluiden ylläpitoa, nämä on kuitenkin uusia asioita vieläkin, ja tosi paljon sitä viestimistä, perusasioista, kertomista, arkeistamista tulee tehdä. Ihmiset on tottunut siihen, että mulla on se mun oma auto,
mutta sä kyllä pystyt tottua siihen, että sulla on ne palvelut sitten, mitkä itse asiassa on ihan yhtä helppoja käyttää kuin se oma auto. Myös näiden palveluiden ylläpito on tosi tärkeää, että se ei riitä, että rakennetaan uusi talo ja siellä on 2 vuotta sopimus, että siellä on yhteiskäyttöauto ja sitten 2 vuoden päästä ei sitä olekaan enää siellä. Kaiken sähköistyminen huomioiminen tarkoittaa sitä, että tämä liikennejärjestelmä, niin kaikki mikä voidaan sähköistää, tulee sähköistymään. Tämä pitää huomioida taloyhtiössä, myös yhteiskäytössä ja palveluissa. Sitten muutama pointti palveluntarjoajista, niin ennen kaikkea nähdään se, että rajapintoja tulee avata mahdollisuuksien mukaan. Luonnollisesti ei omaa niin kuin kilpailuetu pidä sille syödä, mutta tulevaisuudessa meillä on entistä enemmän palveluita, niiden yhteensovittaminen on entistä tärkeämpää, koska hyvin vaikea nähdä, että yksi palvelu, olkoon sitten yhteiskäyttöautot, potkulaudat, pyörät, mikä muu tahansa, niin pystyisi vastaamaan kaikkiin liikkumistarpeisiin, jolloin nämä kaikki palvelut pitää saada käyttöön mahdollisimman niin kuin helposti, mieluusti jopa yhdeltä alustalta, jos näin on mahdollista. Tietoturva entistä tarkempaa huomioimista. Meillä on nyt tälläkin hetkellä mielenkiintoinen tilanne siitä, että saadaanko esimerkkinä liikkumispalveluista vaikka kerätä paikkatietoa, niin tämän tyyppisiin asioihin tulee kiinnittää huomiota. Kolmas pointti sitten, niin kuin pitkäjänteisyys keskustelussa kaupunkien isojen rakennuttajien kanssa, niin tiedetään, että kellotaajuudet esimerkkinä kaupungeilla satoja miljoonia euroja tekevillä yrityksillä tai miljardeja euroja liikevaihtoja tekevillä yrityksillä, niin se kellotaajuus päätöksissä keskustelussa on varsin erilainen niin kuin keskimäärin tällaisilla pienemmillä palveluntuottajilla, kenellä on sitten vaikka autoja tai potkulautoja. Ja viimeisimpinä sitten ehkä kaupunkien roolista, mitä pystytään tekemään, niin näkisi ennen kaikkea joustavuus viranomaistyössä ja myös tulkinnalle tilaa. Eli sellainen niin kuin sääntöjen, niin että katsotaan by the book asiat, niin se ei toimi, koska nämä liikenteen palvelut ovat uusia asioita, niin viranomaisten on pakko myös olla niin kuin joustaa, tehdä tulkintaa, käydä dialogia näiden palveluntuottajien kanssa. Lainsäädännön mukaan täytyy mennä, mutta se ei estä sitä, että voidaan tehdä tulkintoja. Tämä liittyy hyvin vahvasti myös siihen, että pitää käydä entistä enemmän rakentavaa dialogia yritysten kanssa, ei sanelupolitiikkaa. Ei voida, jos halutaan yhteiskäyttöautoja esimerkkinä lisää, niin kaupunki ei voi lähteä itse speksaamaan, että näin se pitää tapahtua, koska silloin kun sitä palvelua ei tule. Että tämä on just tämä niin kuin dialogin käyminen. Ja ehkä viimeinen 2 pointtia on se, että kaupunkien pitää tehdä entistä enemmän yhteistyötä myös niin kuin oman itsensä sisällä, jos näin sanotaan. Eli erilaisten yksiköiden pitää keskustella siitä, että miten vaikka nämä yhteiskäyttöautot, niin ne vaikuttaa aika moneen kaupungin sisällä olevaan organisaatioon, jos nyt näin sanotaan, niin nämä pitää saada tekemään parempaa yhteistyötä. Ja viimeinen sitten se, mitä on tulevaisuuden joukkoliikenne. Näkisin, että yhteiskäyttöautot, muut palvelut on osa sitä. Jos ne nähdään sen vastaisena, niin ei kyllä tule yleistymään yhteiskäyttöautot ja muut palvelut sillä tasolla, kun haluttaisiin. Kiitoksia. Tässä mun esitys. Tämä tulee jatkoista myöhemmin ja luonnollisesti mieluusti vastainen tähän liittyviin kysymyksiin. Kiitoksia. Kiitos Eemille. Erittäin kattava alustus ja hyviä näkökulmia. Mä palaan tässä oikeastaan sitten Joelin ja Villen esitysten jälkeen tarkemmin näihin, mutta tässä tuli muun muassa nämä sähköistyvät ajoneuvot ja se, että jaettu autohan ei kuljeta mihinkään, jos ei sillä ole energiaa, niin kysymys on, että miten nimenomaan pysäköity jaettu auto saadaan myös ladattua silloin, kun se on sähkökäyttöinen. Aivan keskeinen asia varmasti. Samoin sitten tämä julkisen ja liikenteen ja joukkoliikenteen ja jaettujen palveluiden välinen kombinaatio. Henkilökohtaisesti tulkitsen, että jaetut palvelut on varmasti osa, ne voidaan lukea osaksi julkista liikennettä siinä, missä taksitkin ovat joukkoliikennettähän ne eivät, jos termejä aletaan niin kuin halkoa, niin ole, mutta kysymys onkin se kokonaisuus, julkiset liikennepalvelut, joita iso osa ihmisiä käyttää, miten nämä pelaa yhteen. Ja jälleen kerran mennään sinne asukkaaseen, asiakkaaseen, miten hänelle nämä kaikki palvelut on saavutettavissa mahdollisimman helposti. Tämä on tosi tärkeä kysymys. Nostit myös hyviä pointteja tästä dialogin välttämättömyydestä. Olen ihan kanssasi samaa mieltä siitä, että jos yhdessä pöydässä
speksataan, miten palvelut toimivat, niin silloin ollaan siinä harhaisessa kuvitelmassa, että kaikki viisaus olisi sen yhden pöydän ympärillä, ja todellisessa maailmassa viisautta löytyy ja oivalluksia ja innovaatioita löytyy kyllä aivan yllättävissä tilanteissa, ja se edellyttää just sitä, että mahdollistetaan, käydään avoin dialogia ja nimenomaan ollaan ratkaisuhakuisen joustavia. Tähän oli helppo myös tähän sun ajatukseen tästä sääntöjen ja vaatimusten tulkinnasta yhtyä, että pyritään löytämään tervettä joustavuutta siihen, että asiat ovat mahdollisia. Tässä mielessä mun mielestä on kiva, että en rupea arvioimaan, miten hyvin käytäntö ja teoria kohtaa, mutta se pyrkimys Helsingin kaupungilla on kuitenkin ollut muun muassa fiksuksessa Kalasatamassakin, että on alue, jossa mahdollisimman alas lasketaan esteet ja mahdollisimman ylös nostetaan se mahdollisuuksien maailma ja innostunut kehittäminen ja kokeilujen kautta asiat sitten viedään eteenpäin sille, että niitä voidaan lähteä skaalaamaan. Siinä mielessä osa varmasti näistä vapaista yrityksistäkin on tehnyt käytännössä palveluiden osalta kokeiluja. Viittasit, että pari vuotta sitten palvelutarjoajia oli vähemmän kuin mitä tällä hetkellä niitä on ja kokemusta on karttunut. Tässä mielessä onkin nyt tosi kiva kuulla sitten, millaista kokemusta, millaista ajatuksia ja toiveita Omagoula ja 24 Rentillä on toisaalta kaupungin suuntaan ja toisaalta siihen yhteistyöhön, mitä taloyhtiöiden, asunto-osakeyhtiöiden kanssa pitäisi olla, jotta palvelut olisi räätälöitävissä mahdollisimman hyvin. Tehdään niin, että Joel Virpi Omagousta, sinä voisit napata ruudun seuraavaksi, niin päästään aiheessa eteenpäin. Kiitos. Kiitos. Ja hei vaan kaikille vielä minunkin puolesta. Ja kiitos Eemilille erinomaisesta alustuksesta, jonka tuossa pidit. Vaihdetaanpa vielä, että näkyy toi ikkuna ainoastaan tuosta. Niin. Kiitos erinomaisesta alustuksesta. Tosi hyviä pointteja. Voin kyllä allekirjoittaa noita. Olen tuohon semmoinen lyhyt kommentti myös tähän minun esitykseen liittyen. Paljon puhutaan aina yhteiskäyttöauton yhteydessä siitä niin kuin kaupunkien ja niin kuin valtion tai niin kuin julkisen sektorin vastuista tämmöisessä asiassa ja tämmöisen niin kuin palvelun yleistämisessä ja että tämmöinen hieno trendi kasvaisi entisestään. Asia on varmasti näin, mutta mä oon myös sitä mieltä, että vastuu on vähintään yhtä vahvasti meillä yksityisen sektorin toimijoilla. Eli meidän vastuulla on se, että palvelu on niin hyvä ja niin houkutteleva nimenomaan sille loppukäyttäjälle, että ihmiset kokee sen tarpeelliseksi ja haluaa sitä käyttää. Kaupungithan tällä hetkellä ja ympäri Suomen myöntää helpotuksia pysäköintinormissa rakennettaville taloyhtiöille siinä, että sinne asetetaan yhteiskäyttöä, mikä on aivan erinomainen asia tietenkin näille, varsinkin näille rakennuttajille, joita se sitten helpottaa. Myöskin minun kokemuksen mukaan lainsäädäntö ja lainsäätäjä, oikeusministeriö, niin on se vuoropuhelu on toiminut erinomaisen hyvin ainakin meidän ja heidän välillä. Tämä, vaikka tuo uusi asia, niin tähän suhtaudutaan myönteisesti. Kaupungit toimii tässä kentässä tärkeänä pelurina ja nostaisin yhden esimerkiksi Jyväskylän kaupungin, missä minun mielestäni Suomessa niin kuin erittäin hyvällä tasolla tämä yhteiskäyttöautoon suhtautuminen. Okei, no meidän ratkaisu siinä, meidän vastuulla on tehdä tästä palvelusta niin hyvää ja houkuttelevaa, että nämä loppukäyttäjät sitä käyttää. Jotta tämmöinen uusi palvelu menestyy, niin siitä pitää olla sille palvelun loppukäyttäjälle, sille joka meille siitä maksaa, niin siitä pitää olla sille selkeää hyötyä. Omago Oy, me ollaan 2017 joulukuussa perustettu yhtiö, me toimitetaan yhteiskäyttöautoja niin sanotusti rajatuille käyttäjäryhmille ympäri Suomen ja suurimpana tässä näyttelee taloyhtiöt. Toimitaan uusia vanhoihin taloyhtiöihin yhteiskäyttöautoja ja tämä tuote meillä kantaa nimeä taloyhtiöauto. Taloyhtiöauto on asukkaiden yhteiskäytössä oleva henkilöauto.
Eli siihen autoon voi olla liitettynä yksi taloyhtiö ja sen asukkaat tai useampi taloyhtiö, vaikka kokonainen kortteli. Tämä palvelu on osa muita liikkumismuotoja. Me ei suinkaan lisätä autoilua yhteiskäyttöauton avustuksella. Esimerkiksi kaupungeissa polkupyörä, sähköpyörä, ne on ylivoimaisesti nopeimpia liikkumismuotoja, varsinkin hyvillä keleillä. Mutta sitten ihmisillä on tarpeita, johon ne tarvii sitten ehkä vähemmän niin kuin julkisia, vähemmän aikataulusta riippuvaista liikkumista, ja ne haluaa käydä semmoisissa paikoissa, mihin niillä julkisilla tai sillä polkupyörillä ei ole joko mahdollista tai järkevää mennä. Ja niihin meidän asiakkaat käyttää sitä taloyhtiön yhteiskäyttöautoa. Eli lähdetään kotoa ja palataan kotiin ja käydään sinne välissä isommat ruokakauppaostokset, käydään sukulaisilla, ystävillä jossain kauempana, ehkä toisessa kaupungissa, käydään viikonloppureissulla mökillä, käydään Nuuksiossa ulkoilemassa tai muuta vastaavaa. Näihin käytetään yhteiskäyttöautoa, ei työmatkoihin, ei niihin matkoihin, mihin ne ihmiset käyttää julkisia kulkuvälineitä pääsääntöisesti. Tämä meidän palvelu mahdollistaa omasta autosta luopumisen, mikä on tietenkin tärkeä asia, että kaupunki myöntää lievennyksiä pysäköintipaikkojen rakentamiseen liittyen, niin totta kai sitä pitää saavuttaa myös sitä hyötyä, että luopuuko oikeasti ihmiset autoista ja pystyykö ne sen palvelun varjolla sitä luopumaan. Tehtiin tällä viikolla Kalastamassa sijaitsevan taloyhtiön, mikä on meidän asiakas, niin käyttäjäkysely. Ja tästä käyttäjää mä just nostin esille, 30% näistä on luopunut autosta sen tämän yhteiskäyttöautopalvelun saattamana. Ja noin 50% oli autottomia jo silloin, kun se auto sinne tuli. Mutta 30% on luopunut siitä omasta autosta. Tuo on niin kuin minun mielestä erinomainen ja rohkaiseva luku. Tässä meidän mallissa ei ole sille taloyhtiölle tai sille käyttäjälle mitään omistamiseen huolta, vaan oma KVO 100% operaattori, joka tuottaa sen palvelun ja huolehtii sen auton sillä kohteessa. Tämä on osaltaan ratkaisu näihin parkkeerausongelmiin. Joissain taloyhtiöissä voi olla sellainen tilanne, että pysäköintipaikkoja on liian vähän. Se voi olla vanha tai uusi taloyhtiö. Voi olla, että siellä on myönnetty pysäköintipaikkaan lievennyksiä yhteiskäyttöauton myötä tai ei. Mutta siitä huolimatta siellä voi olla ongelma, että pysäköintipaikkoja on liian vähän. Ja meillä on kokemusta myös sellaisista taloyhtiöistä, jotka hankkii sinne sen auton paikkaamaan tätä parkkipaikkapulaa. Eli tarttuu siihen juuri syyhyn, että niin usea ihminen ei tarvisi sillä autoa. Myös toisinpäin, niin kuin tuossa tuli jo esille, siellä voi olla isoja parkkipaikkoja, varsinkin vanhemmissa taloyhtiöissä, mitkä on vajaa käytöllä. Samaan aikaan se taloyhtiö voi olla sellaisella paikalla, että niitä ihmiset ei vaan tarvitse niitä autoja niin paljon kuin mitään parkkipaikkoja. Ja silloin on myös hyvin loogista myös, että sinne tuodaan yhteiskäyttöauto sinne kohteeseen ja saadaan parkkipaikkoja hyötykäytettyä, mutta saadaan myös ihmisiä hyödyntämään sitä palvelua omasta kotipihasta. Eikä sitä autoa tarvitse lainata tai vuokrata jostain muualta. Se löytyy kotipihasta. Tekniikasta sen verran, että meillä on oma järjestelmä, sovellus, mitä käyttämällä tätä palvelua käytetään. Meillä on järjestelmässä varauskalenteri, missä sä voit varata auton vaikka heti tai jos on vapaana, niin heti tai viikon päähän, kuukauden päähän voit tehdä valmiiksi varauksia. Ovien avauslukitus tapahtuu puhelimella, kaikki maksuliikenne tapahtuu puhelimella, käyttöehtojen hyväksyminen. Käyttäjä auton varatessaan ottaa sen varausaikana vastuulleen. Autot on toki täysin vakuutettuja, mutta jos sille sattuu jotain, niin se käyttäjä on siitä autosta vastuussa sen vakuutuksen oma vastuun verran, mikä on meillä valinnainen. Taloyhtiö ei missään tapauksessa joudu näihin vastuukysymyksiin, vaikka joku sille autolle tekee ilkivaltaa tai muuta vastaavaa, niin taloyhtiö ei koskaan ole se taho, joka siitä on vastuussa. Meillä on huoleton ratkaisu tähän olemassa. Me hoidetaan kaikki tähän auton hallinnointiin liittyvät asiat, vastuut ja velvoitteet. Meillä on asiakaspalvelu plus tiepalvelu, jotka on ympäri vuorokautisia. Eli soitat sä vaikka keskellä yötä meidän asiakaspalveluun, niin sä saat sieltä langoille oikean ihmisen, joka pystyy sille autolle tekemään kaikkia näitä samoja asioita, mitä sä pystyt itsekin sillä puhelimella tekemään. Eli sä saat sieltä palvelua ympäri vuorokautisesti auton käyttäjänä, mikä parantaa sitä ja madaltaa sitä kynnystä sen palvelun käyttöönottoon. Uusi juttu.
Moni ihminen, joka käyttää yhteiskäyttöautoa näissä taloyhtiöissä, niin käyttää yhteiskäyttöautoa elämänsä ensimmäisen kerran. Ja silloin on yksinkertaisissa asioissa epävarmuutta. Ja sitä me halutaan madaltaa, sitä kynnystä ottaa se palvelu käyttöön tekemällä asiakaspalvelusta niin hyvä, että se käyttäjä kokee aina olevansa turvassa. Huollot ja renkaan vaihdot me tehdään pihasta pihan palveluna, eli me haetaan se auto sieltä taloyhtiön pihasta, käytetään se siellä huoltotoimessa ja tuodaan takaisin, palautetaan sen taloyhtiön pihaan saman päivän aikana pääsääntöisesti. Taloyhtiöitä lähes poikkeuksista kiinnostaa paljon, kun sitä palvelua käytetään. No meitä se kiinnostaa vähintään yhtä paljon, koska se vaikuttaa suoraan meidän kannattavuuteen. Me raportoidaan sitä auton käyttöasteesta taloyhtiö esimerkiksi hallitukselle määritellyn väliajoin, eli sovitaan, onko se kuukausittain vai kahden kuukauden välein vai miten, mutta raportoidaan sitä auton käyttöasteesta, koska se vaikuttaa myös sen palvelun hinnoitteluun. Tärkeintä tässä palvelussa on minun näkökulmasta se, että meidän asiakkaiden tarpeita siis voi ohjata se, että ne esimerkiksi saa kustannussäästöjä kohdetta rakentaessa. Ja se on ihan ok. Se on monesti, voi olla semmoisena ponnahduslautana sille, sen palvelun käyttöönotolle. Pelkästään kustannussäästöistä ei ole todellakaan aina kysymys, vaan ylipäätään siitä, että kun hanke saadaan toteutettua, saadaan ne pysäköintipaikat järkevästi sinne ja saadaan niitä sinne semmoinen määrä, mitä ihmiset tarvii. Ja tuodaan yhteiskäyttöauto sinne kohteeseen. Me mitataan paljon sitä, että miten ihmiset kokee sen, että siellä on taloyhtiöllä käytössä tällainen palvelu. Mitä ne ihmiset, ne loppukäyttäjät, sä fiilistelee, kelle tämä palvelu on kuitenkin suunnattu. Tätä palvelua ei tuoteta sen takia, että rakennusliikkeet saisi vähentää parkkipaikkoja rakennusvaiheessa. Vaan me tuotetaan tätä palvelua sen takia, että ihmisillä on mahdollisuus autoilla helposti vaivattomasti ilman oman auton omistamiseen huolta. Meidän tässä kalastamassa sijaitsevan taloyhtiön keskuudessa 77,3% näistä ihmisistä kertoo siinä kyselyssä, että tämä yhteiskäyttöauto vaikuttaa siihen, että heidän muuttohalukkuus johonkin toiseen taloon laskee merkittävästi. 77,3% haluaa asua siis siinä talossa sen takia, että siellä on tämä yhteiskäyttöauto. Lähes samankokoinen prosenttiosuus kertoo, että on ihan perusteltua, että tässä kohteessa asumiskustannukset, eli vuokra tai vastike, voi olla korkeampi kuin kohteessa, jossa ei ole yhteiskäyttöautoa käytössä. Eli ihmiset suhtautuu tähän hyvin myötämielisesti. Ne ihmiset saa tästä aitoa, konkreettista apua niiden arkeen. Ja sillä on aidosti merkitystä. Se ei ole vain yhteiskäyttöauto, vaan se on monelle ratkaisu siihen liikkumiseen. Niillä ei välttämättä ole varaa omistaa omaa autoa. Niillä voi olla ideologisia syitä, miksi ne ei missään nimessä halua sitä omistaa. Ja syitä voi olla moninaiset. Ja meillä on kaikki megatrendit käsillä, mitkä tukevat tätä palvelua. Ne kokee siis sen hyvin tärkeäksi osaksi niitä asumisen palveluita. Ja se on nimenomaan lisäpalvelu, joka sitouttaa näitä asukkaita ja tekee asumisesta helpompaa. Tästä syystä kiinteistösijoittajat, isot instituutiot, jotka omistaa paljon asuntoja, on meille tärkeä asiakasryhmä ja he haluaa tuottaa niille asukkailleen mahdollistaa yhteiskäyttöauton käytön siinä kohteessa, koska se vaikuttaa niin merkittävästi siihen heidän asumisviihtyvyyteen ja sitoutumiseen. Meidän NPS-luku on 70 näissä taloyhtiöissä, missä meillä on yhteiskäyttöautoja ja sitä mä pidän hyvänä lukuna. Tämä on palvelu, mikä hyvin toimiessa on täysin onlineissa. Siinä ei ole mitään ihmiskontaktia, jolla voitaisiin parantaa sitä asiakaskokemusta, vaan se perustuu järjestelmään, siihen palvelumuotoiluun ja konseptiin. Ja silloin, kun me saadaan 70 NPS-luvuksi, niin mä olen siihen tässä vaiheessa tyytyväinen. Siinä on parannettava, mutta siihen voi olla tyytyväisiä. Asukkaat on hyvin yksimielisiä siis siitä, että taloyhtiöauto on tärkeä osa sitä asumista. Tämä on kuullut monessa paikassa, että se vähän epäillään, että miten ne ihmiset sitä siihen suhtautuu, mutta meillä on tästä tutkimusdataa reilusti. Ja te, jotka siellä mietitte jotain kohdetta, johon te olette mahdollisesti hankkimassa yhteiskäyttöautoa, niin olkaa epäröimättä yhteydessä, niin käydään läpi sitä, minkälainen esimerkiksi sillä alueella, mihin te olette sen talon tekemässä, millaisia asiakaskokemuksia meillä on sieltä. Meidän palvelussa on seuraavallainen hinnoittelu, eli autoon liittyy aina sopimus. Me tehdään taloyhtiön kanssa sopimus siitä, että me tuotetaan sillä tämmöistä palvelua.
Siihen sopimukseen kuuluu taloyhtiölle kuukausihinta. Uusissa taloyhtiöissä rakennuttaja tai kiinteistöomistaja usein maksaa investointina isomman potin meille rahaa siinä autoa toimittaessa, joka taas laskee tätä kuukausihintaa tai jopa poistaa sen. Eli jos sinne vastikkeeseen ei sovi työntää enempää kustannuksia, niin se on mahdollista tämmöisellä investointimallilla. Käyttäjät maksaa ainoastaan siitä auton käytöstä. Meillä sähköautoissa se käyttöhinnasta on 6 euroa tunti, bensiiniautoissa ja polttomoottorillisissa autoissa yleisesti on 7 euroa tunti. Se pitää se hinta sisällään sen käyttövoima, eli esimerkiksi sen polttoaineen. Se on edullinen se käyttöhinta, ja tässä tullaankin siihen, että me tuotetaan taloyhtiölle palvelua, mistä se taloyhtiö tekee sopimuksen, ja se pitää olla jollain lailla poikkeuksellinen verrattuna esimerkiksi siihen, että sä haet auton vuokraamosta auton. Ja meillä se on toi hinta, mikä sen erottaa. Meillä on tuon lisäksi vuorokausihintoja, jotka on varsin kilpailukykyisen hinto, eli ihmiset pääsee edullisesti käyttämään sitä autoa niissä auton tarpeissa, mitä heillä on. Ja mitä enempi ne asukkaat ajaa sillä autolla, niin sitä pienemmäksi se taloyhtiön mahdollisesti maksama kuukausimaksu voi tippua jopa 0 euroa saakka. Suomessa meillä parhaat käyttöasteet keskimäärin saadaan Helsingin Kalasatamassa. Helsingin asuinalueet yleisestikin on meillä siellä kärkipäässä, mutta pitkällä aikajänteellä Kalasatamassa meillä on parhaat käyttöasteet. Toukokuun ajetuin auto löytyi Tuusulasta, eli tämä ei tarkoita sitä, etteikö se palvelu voisi toimia myös jossain muualla. Meillä on ympäri Suomen, Rovaniemellä pohjoisimmat ja täällä Helsingissä eteläisimmät on autoja, ja se kyllä toimii monessa muussakin paikassa kuin Helsingissä. Mutta mitä enemmän sillä autolla ajetaan, sitä pienempi on se kustannus, eli tämä antaa merkityksen sille, että se palvelu kannattaa valita hyväksi. Me tuotetaan sellainen palvelu, jossa ne ihmiset tykkää sitä, jossa ne ihmiset käyttää sitä paljon, ja siitä hyötyy viime kädessä kaikki. Tuossa on meillä joitain yhteistyökumppaneita, asiakkaita, joiden kautta me ollaan näihin kohteisiin näitä autoja saatu. Meillä on aika vahva jalansija taloyhtiöissä, uudisrakentamissa ja vanhoissa yksittäisissä taloyhtiöissä jo tällä alalla. Ja meillä on ratkaisu, mitä me ei olla viime vuosina juurikaan muutettu. Eli me ollaan koettu, että se on hyvä tapa toimia ja se toimii hyvin. Toki me ollaan viilauksia tehty, mutta peruskonsepti, perusidea meillä on pysynyt samana. Eli meillä on vahva luotto siihen, että tämä meidän tapa on semmoinen, millä me saadaan se taloyhtiössä toimimaan. Ja niin kuin edelleen sanoin, niin tässä aiemmin sanoin, niin paljon puhutaan, että kaupungeilla ja julkisella sektorilla yleisesti niin on vastuuta tämmöisten palveluiden levittämisessä, mutta mä painotan edelleen sitä, että vastuu on yhtä vahvasti meillä yksityisen sektorin toimijoilla ja meidän pitää myös käydä sitä vuoropuhelua tämän julkisen kanssa, mutta keskiössä on se, että palvelu on semmoinen, mistä ihmiset tykkää, mitä ne oppii käyttämään, niin silloin se voi levitä ja silloin siitä voidaan tehdä niin kuin ihan markkinaehtoisesti toimivaa bisnestä. Kiitos. Joel. Taisi mennä yli ajan, pahoittelen sitä suuresti, mutta voidaan mennä nyt seuraavaan. Se ei haittaa. Tässä oli juuri oivallinen lopetus ja viestikapulan vaihto. Me jatketaan 24 Rent ja Ville Wikström. Ja nämä on tosi arvokkaita näkemyksiä, mitä te tuotte palvelun tarjoajien näkökulmasta. Samalla Ville, kun virität sitä jaettua ruutua siihen, niin tosiaan täytyy sanoa, että rohkaisevaa kuulla, että Kalasatamassa on käyttöasteet noin korkeana ja nimenomaan se, että osalle asukkaista on jo muodostunut suorastaan niin kuin tällaiseksi kynnyskysymykseksi se, että oma taloyhtiö tällaisia jaettuja autopalveluita tarjoaa, että se on se syy pysyä tietyssä taloyhtiössä ja vähentää jopa muuttohalukkuutta. Väitän, että toi kysyntä tulee kasvamaan ja tulee tämä kysymys, että miksi meillä ei ole kuin noillakin on. Katsotaan, mihin mennään. Ville, ole hyvä. Otetaan 24 renttiä. Teidän palvelu on tuttua varmasti taloyhtiöille, mutta se on tuttua kyllä monessa mielessä muutenkin. Pakettiautoja näkyy paljon, kun ihmiset nimenomaan muuttaa uusille alueille. Kiitos. Joo, jos mä nyt saan tämän jaettua
Ilmeisesti tuo, sinulla oli tuo hallinta. Itse asiassa näkyy äsken, näkyy ja no, näkyy niin. Nyt taas ihan hyvin, niin ole hyvä vaan. Joo, kiitos. Tässä on ollut mielenkiintoista asiaa koko aamun. Kerkko, sinun nostosi noista lukitusasioista ja sähköistysasioista on sitä ihan meidän arkipäivää. Me keskustellaan niin jatkuvasti rakennusyhtiöiden kanssa siitä, miten näitä asioita tulisi fiksuimmin hoitaa. Ja Emil, sinun nostasi noista kaupungin roolista, niin sama asia. Eli me valitettavasti kohdataan jopa tällä hetkellä semmoisia tarjouskilpailuihin. Ei pysty käytännössä järkevästi vastaamaan, koska siellä ei ole niin kuin tasapainoista liiketoimintamahdollisuutta sitten. Eli teette hienoa työtä molemmat. Todellakin. Mun nimi on Ville Wikström ja olen 24 Rentillä. Vastaan näistä rakennuttaja- ja taloyhtiöasioista muiden asioiden mukana. Ja keskustelen tällä hetkellä hyvin paljon uudiskohteista, jonkun verran myös näistä vanhoista kohteista. Ja sitten meillä on isona yhteistyökumppaneina myös Sato ja Kojamo, joiden kanssa rakennetaan tiivistä yhteistyötä. 24 Rent on jo 10 vuotta tuottanut yhteiskäyttöautopalveluita. Tämä 24 Rent on ehkä se perinteisemmän tuntuinen konsepti, jolla me ollaan toimittu. Ja niin kuin mainitsit, Kerkko, niin joo, meidän pakettiautoja näkyy vähän siellä täällä. Alkuun pakettiautot oli se keihään kärki, jolla lähdettiin liikkeelle. Ja toki siellä se vuokrauksen motiivi oli ehkä enemmän siellä perinteisen autovuokraamon puolella, vaikka se meidän toimintamalli poikkesikin hyvin voimakkaasti niistä perinteisistä toimijoista. Eli me tuotiin autot lähelle, niitä ei täytynyt lähteä hakemaan marmoritiskiltä eikä vuokraustalon alkaa virka-ajan puitteissa, vaan auto oli otettavissa käyttöön joustavasti sitä läheltä ja auton saattoi valita sitten itse netistä. Ja pikkuhiljaa mukaan tulivat yhteiskäyttöautoina nämä henkilöautot, joiden sitten vuokrauksen motiivi onkin ollut selkeästi tässä niin kuin yhteiskäyttöautolussa. Me ollaan huomattu, että siellä pääsääntöisesti, varsinkin Helsingissä, joka on ollut aika uraauurtava tässä niin kuin yhteistyömallien rakentamisessa, niin motiivi on nimenomaan vuokrata se yhteiskäyttöauto enemmänkin kuin vuokrata tai ottaa käyttöön vuokra-auto. Ja tässä 24 Rentin konseptissa, joka on käytännössä niin kuin suurin osa meidän toimintaa, voisi sanoa, että 9% ehkä liikevaihdosta tulee tältä puolelta, niin perustuu siihen, että autolla on kotipaikka. Ja se auto palautetaan vuokrauksen jälkeen sitten siihen kotipaikalle. Kun taas 24 Go on palvelu, joka on mahdollistunut sitä kautta, että Helsinki on myöntänyt näitä parkkilupia yhteiskäyttöautoille tietyillä edellytyksillä. Ja se mahdollistaa meille tämmöisen kelluvan verkoston rakentamisen, jossa autoa ei tarvitse palauttaa siihen paikkaan, mistä se on otettu. Ja käytännössä 24 Go toimii niin, että verkkoapplikaatiosta valitaan auto, jota halutaan käyttää. Mennään, varataan se, siinä on 15 minuuttia aikaa mennä autolle ja ottaa se käyttöön ja palauttaa se sitten käytön jälkeen jonnekin, mihin nyt sitten itselleen parhaiten sopii. Ja oma kokemukseni tästä on esimerkiksi sellainen, käytän hyvin paljon näitä autoja. Toimisto meillä on Helsingin keskustassa Kampissa. Jos pitää lähteä vaikkapa tapaamaan automaahantuojaa tuonne kehälle, niin valitsen lähimmän auton, otan sen käyttöön. Ja yritän aina sovittaa nämä käynnit sinne iltapäivään, että saatan sitten niin kuin lopettaa työpäiväni toimistolla siihen. Ja itse asiassa ajan auton sitten kotiin, asun Meilahdessa, niin sinne mukavasti. Kustannus on huomattavasti alhaisempi kuin esimerkiksi taksin käyttö. Saattaa olla jopa 50% halvempi tai enemmän, riippuen vähän palaverin keskusta ja paikasta. Ja toisaalta sitten taas liikkuminen vaikkapa jonnekin tietylle teollisuusalueelle, Kehä 3:lle, niin voi olla julkisilla hyvin hidasta, niin silloin tämä mahdollistaa sen tehokkaan liikkumisen. Mutta taloyhtiöiden kannalta niin oleellisempi on tämä 24 Rent ja 24 Go on sitten ehkä vähän sitä tukeva
konsepti. Tietyllä tavalla meidän toimintamalli on hyvin samankaltainen kuin Omagolla. Eli kaikki asiat tapahtuu pääsääntöisesti verkon yli. Meillä itse asiassa ei enää olemassa edes applikaatioita. Me ollaan siirtynyt tämmöisiin verkkopohjaisiin applikaatioihin. Auton varaaminen tapahtuu netin yli. Sinne vain ilmoitetaan, mistä auto halutaan ottaa käyttöön ja milloin. Ja palvelu listaa sitten siinä lähellä olevia autoja, sekä pakettiautoja että henkilöautoja. On myös pikkubusseja ja niin edelleen. Autosta tehdään varaus sen netin yli palvelussa. Ja kun se varaus on valmis, siitä tulee tekstiviestillä varmistusviesti, jossa on linkki niin sanotulle varaussivulle, josta käy ilmi sitä tarkkaan ottaen, sanotaan vaikka, että auton paikka ja mahdollisesti muut tiedot siihen autoon liittyen. Ja tämä autopaikka on olennainen, koska osa meidän autoista on kaduvarsipysäköinnissä, ja se auton fyysinen sijainti saattaa pikkasen poiketa siitä netissä ilmoitetusta kotipaikasta, jolloin on syytä näyttää kartalla, että missä se auto oikeasti on ja miten sinne löytää. Tämä meidän konsepti on ehkä silleen niin kuin kansainvälisestikin aika uniikki. Me ollaan tietysti seurattu koko tämän 10 vuoden ajan, mitä maailmalla tapahtuu yhteiskäyttöautoilun osalta. Ja kyllähän se globaali ilmiö menee siihen suuntaan, että pitää olla hyvin suuria kaupunkeja, että nämä yhteiskäyttöauton konseptit toimii. Mutta me ollaan täällä Suomessa saatu tämä palvelu toimimaan hyvinkin pienillä paikkakunnilla. Sanotaan, että semmoinen 50 000 asukkaan kaupunki on meille jo täysin niin kuin operoitavissa ja tämän mallin mukaisesti. Ja tietysti Helsinki niin kuin on meidän se suurin markkina-alue. Meillä on tällä hetkellä ihan valtavasti kysyntää Helsingin alueella. Me ollaan ihan puhtaasti kotimainen. Kotipaikka on Tampereella. Omistajina on 2 veljestä, jotka elää ja hengittää yhteiskäyttöautoilua. Samalla tavalla kuin tuossa edellisessä esityksessä, niin meilläkin on autot täysin ylläpidetty. Niissä on tiepalvelu 24/7. Ja me huollamme, ylläpidämme autot. Me kutsutaan näitä meidän autonhuoltajia autotalkkareiksi. He kiertää säännöllisesti autot läpi ja katsoo, että kaikki on kunnossa. Tarvittaessa sitten täyttävät pissapojan tai öljyt, vaihtavat renkaat, pesettävät, jos sikseen menee. Ja niin edelleen. Eli käyttäjien ei tarvitse huolehtia mistään muusta kuin ajamisesta, ja sitten tietysti polttoaine on se, mikä pitää tankata sitten ajon jälkeen. Siihen ei oikein löytynyt viisasten kiveä, vaikka kaikkia on yritetty. Ja tämä, missä Helsinki on tuollakin niin kuin edelläkävijä ja uraurtaja, on tämä pysäköinnin mahdollistaminen yhteiskäyttöautoille, joka on selvästikin niin kasvattaa mielenkiintoa yhteiskäyttöautoihin. Se, että voidaan tulla keskustaan, pysäköidä auto asiakkaalle ilmaiseksi, tokihan me siitä maksamme, mutta asiakkaalle ilmaiseksi, niin on iso etu ja hyöty niin sille käyttäjälle, ja koetaan hyvin arvokkaaksi. Ja nyttemmin sit myös Oulu, Lahti, Tampere on seurannut tässä perässä, ja Turkukin ilmeisesti nyt vielä harkitsee samaa asiaa, ellei ole jo päättänyt. Ja siinä mielessä niin kun, täällä Helsingissä tapahtuvat asiat pikkuhiljaa valuu kyllä sitten sinne muuallekin. Meidän autokanta on, niin kuin sanottiin aluksi, oli hyvin pitkälle pakettiautovoitto, se oli 10 vuotta sitten, mutta tänä päivänä ylivoimaisesti suurin osa meidän autoista on henkilöautoja. Mieluiten ajatetaan tämmöisiä hybridejä, koska ne on ekologisia, ne on helppoja autoja ja ne on toimintavarmoja. Sähköautoilun osalta koetaan vielä haasteita. Meillä keskimäärin yhden vuokrauksen kesto on ollut noin 1-2 vuotta, ja nyt itse asiassa näin kesän kynnyksellä se rupeaa olemaan jo niin kuin lähemmäs 4 vuorokautta. Eli tämä on hyvin sesonkivoittoista tämä meidän autojen käyttö. Alkukevät ja loppusyksy on hiljaisia. Jouluaika on hyvinkin aktiivista ja samoin sitten tämä kesä. Ja jotenkin haluaisin ajatella, tästä meillä ei ole tutkittua dataa, mutta semmoinen vanha ajatus niin kuin kesäauton ostamisesta, niin
se on vaihtunut siihen, että otetaan yhteiskäyttöauto käyttöön kesäloman ajaksi. Ja se todellakin pidentää meidän vuokrauksen kestoa. Ja voi sanoa, että juhannuksena niin meillä ei taida olla yhtäkään autoa vapaana. Keskimäärin meidän autojen vuokraushinnat vaihtelee sitä lyhimmästä mahdollisesta 2 tunnista, joka on noin 18-25 euroa, riippuen vähän mallista, niin sinne maksimissaan kuukauteen, joka on sitten luokkaa 600-700 euroa. Keskimäärin vuokraustunti meillä maksaa tällä hetkellä noin 3 euroa, eli tämä on hyvinkin joustava tämä hinnoittelu, tämmöinen riippuvainen ajankohdasta, autosta ja monesta muusta seikasta. Eli samanlainen hinnoittelumalli kuin lentoyhtiöillä on. Mutta 3 euroa on tällä hetkellä keskiarvo hinta per tunti. Henkilöautot olikin pääsääntöisesti pieniä hybridifarmareita. Se tuntuu olevan se kaikkein suosituin automalli. Toki meillä on myös pieniä C3-sia, ihan pieniä autoja, Citroen C3-sia, ja sitten toisesta päästä löytyy Lexusta ja Volkswagen Passatin GTE-malleja, eli semmoisia vähän arvokkaampia autoja. Ja tuntuu, että kaikille näille autoille löytyy joku käyttäjäryhmänsä. Pakettiautopuolella niin meillä on alle 10 kuutiosta tuonne aina 15 kuution erilaisia autoja, erilaisia malleja, riippuen vähän mikä se tarve on. Ja nämä kaikki autot on toki sitten uusia tai uudehkoja autoja, ja tehdään paljon yhteistyötä monen auton maahantuojan kanssa. Tällä hetkellä ehkä eniten on nämä VAG-konsernin maahantuoja tuoma Kesko ja sitten autoverkkokauppa Toyota. Mutta me ollaan täysin riippumattomia näistä autonvalmistajista. Eli jos taloyhtiöllä on toive jostakin tietynlaisesta autosta, niin meidän kanssa pystyy tästä asiasta neuvottelemaan kyllä erikseen. Tällä hetkellä meillä on autoja yli 30 paikkakunnalla Hangosta Rovaniemelle. Yhteensä koko meidän autokanta on tälle kesälle nyt 750, mutta tämähän vaihtelee tosi voimakkaasti. Eli syksyllä sitten autokanta pikkasen pienenee, ja keväällä niitä sitten kasvatetaan kesää varten niin, että se on tuossa heinäkuusta elokuuhun tämä niin maksimi. Ja tämä autojen määrä on noussut noin 20% meillä vuosittain. Eli kasvu on aika kovaa. Helsingistä jos puhutaan, niin meillä on noin puolet autoistaan Helsingissä tällä hetkellä. Tässä on lukuja nyt 24 Rent-konseptin alla olevista henkilöautoista, joita on noin 200-250 vähän sesongista riippuen, ja nyt se varmaan lähentelee tässä 250, ellei jopa mene yli. Ja pelkästään Helsingissä meillä on yli 10 000 ajoa vuosittain, pois lukien nämä 24 Go ja sitten leasing-vaihtoehdot. Eli meillä on mahdollisuus myös liisata auto, joka sitten leasing on yli kuukauden mittainen vuokra. Ja varsinkin yrityksillä tuntuu olevan tarvetta silloin tällöin ottaa tämmöinen yhteiskäyttöön pariksikin kuukaudeksi. Helsingissä todellakin meidän autot on sijoitettu kadunvarsipaikoille, parkkihalleihin, näihin kaupallisiin parkkihalleihin, kauppakeskuksiin, taloyhtiöiden parkkihalleihin, pihaparkkeihin, riippuen taloyhtiöstä, erilaiset muut kaupunkien paikoitusalueet ja lentokentät. Ja tämä mahdollistaa meidän strategiaa rakentaa yhteiskäyttöautojen verkosto Suomeen. Ja se tarkoittaa sitä, että vaikka me tarjotaan sinne taloyhtiön auto, se on yleisesti ottaen taloyhtiöt rakennettavat päätyy näihin avoimeen malliin, koska sen hyödyt on selkeät verrattuna sitten siihen, että se olisi suljettu malli. Jos oma auto, oman pihan auto on varattu, niin meillä löytyy luultavasti... Anteeksi, Ville, että keskeytän. Oliko avoin malli siis nyt tarkoitti sitä, että auto ei ole dedikoitu taloyhtiölle, vaan käytetään mitä tahansa saatavilla oleva auto?
Kyllä, joo, hyvä tarkennus. Eli avoimella, nyt kaikuu vähän, mutta avoin malli on nimenomaan malli, jossa auto on kenen tahansa käytettävissä. Toki se kenen tahansa, niin siihen liittyy tiettyjä klausuuleja. Meidän pitää tunnistaa asiakas vahvasti ja meidän pitää tunnistaa ajo-oikeus. Eli me tiedämme aika vahvasti ja hyvin, minkälainen ihminen sitä autoa vuokraa. Tämä avoin malli muun muassa mahdollistaa tämän Helsingin kaupungin Z-luvan. Eli avoimessa mallissa olevalle ja yhteiskäyttöautolle, niin Helsingin kaupunki myy tämän pysäköintiluvan, joka mahdollistaa kaikille asukaspysäköintipaikoille ja yli tunnin mittaisille pysäköintipaikoille Helsingin alueella pysäköinnin. Ja lisäksi tässä on Espoo ja Vantaa mukana, eli heillä on paljon alueita myöskin, joihin tämä sama lupa ylettyy. Eli se antaa mahdollisuuden niin kuin aika joustavasti ja mukavasti liikkua sillä autolla ympäri pääkaupunkiseutua. Mä nappaisin, ollaan... Ville, anteeksi, että mä keskeytän ajan puolesta, mutta mä nappaisin sillain, että tässä vaiheessa sulla oli yksi kalvo vielä, jossa sulla oli referenssejä. Mutta jotta me ehditään vaihtaa vähän ajatuksia vielä, niin sopiiko sillä tavalla, että vilautat tämän referenssikalvon, siinä oli mielenkiintoisesti mainittuna lähinnä just niin kuin olet jo todennut, niin Kojamoa ja muita merkittäviä toimijoita. Ja sitten toisaalta, kun paatellaan asukkaita, niin tämä muuttaminen on myös se yksi kynnyskysymys, miten se muuto hoitaa, niin te teette näköjään yhteistyötä myös Pelikaanin kanssa. Joo, kyllä. Siis tässä on mainittu sellaisia yhteistyökumppaneita, jotka nyt jollakin tavalla liittyy tähän Helsinkiin ja kaupunkiin. Kojamolla on paljon näitä lumokohteita, joissa he on vahvasti lähtenyt tämmöistä yhteisöllisyyttä ja yhteisomistusmallia rakentamaan, ja nämä autot on yksi osa sitä. Meillä on autoja hyvin monessa helsinkiläisessä lumokohteessa, ja autoja on yhdestä kahteen tai kolmeen per kohde. Tästä varmaan niin me tullaan julkaisemaan lähiaikoina lisää uutta innovaatiota tähän yhteistyöhön liittyen. Ja Kojamo itse asiassa, kun meillä on pitkään tehty yhteistyötä, niin me ollaan päästy tutkimaan tätä taloyhtiöiden asukkaiden autokäyttöä, ja semmoinen mielenkiintoinen ilmiö siellä on se, että sen lisäksi, että nämä käyttäjät käyttävät sitä omaa autoa, niin he käyttää paljon myös meidän muita autoja. Eli tämä aito yhteiskäyttöautoilu kasvaa ja toteutuu siellä muun muassa niin, että me siis oletamme, että ihmiset käyttävät julkisia, vaikkapa junaa, matkustaessaan toiselle paikkakunnalle ja ottavat siellä sitten meidän auton käyttöön, kun konsepti on tuttu ja helppo, ja sen kanssa siihen voidaan luottaa. Samoin autoja otetaan lähialueelta tai sitten kauempaa, jos halutaan joku muu auto kuin se, mikä siinä omassa pihassa on. Vaikkapa just nimenomaan muuton takia tarvitaan pakettiautoa, niin se on helppo sitten ottaa käyttöön tämän saman palvelun kautta. Eli yksilöiden tarpeet lähtee siitä, että pystytään tarjoamaan monipuolisia palveluita. Nyt mä keskeytän tässä yhteydessä, Ville, ja mä otan yhteen pikkasen, että mä saan Emililtä kans vielä kommentteja. Meillä, Emil, sä kuvasit sun viimeisessä kalvossa, että joukkoliikenne on ihan olennainen osa tätä palvelukokonaisuutta, ja tässä tuli hyvin Villellä ja Joelilla toisaalta näitä tarpeita sille pysyvämmälle autoratkaisulle, joka on taloyhtiön näkökulmasta jaettuna. Toisaalta sitten se, että on näitä satunnaisia tarpeita, 24 rentillä pitkää historiaa just siitä, että on erilaisia ajoneuvoja erilaisiin tarpeisiin. Kun sä kerroit, Emil, että sä oot myös hallituksen puheenjohtaja, niin mitä ne teidän ydinongelmat on, minkä parissa te painitte? Kun sä sanoit, että sä oot asiantuntija, mutta tämä ei ole helppoa silti. Siis kaikki sellaiset niin kuin pienet asiat, että olisi koottuna helposti, että näin onnistuu, lähtien siitä, että saadaanko me vaikka, niin kuin antaako kaupunki luvan, että tuohon saataisiin yhteiskäyttöauto, miten tämä byrokratia toimii niin kuin hallituksen näkökulmasta, taloyhtiön hallituksen näkökulmasta, mikä on isännöitsijän rooli,
Entä jos halutaan latauspiste esimerkkinä, että halutaankin sähköauto yhteiskäyttöön, miten sen niin kuin hinnoittelu sen sähkön, miten se jyvitetään. Tosi paljon tällaisia niin kutsutusti pieniä asioita, mutta jos ajattelet, että tyypillisesti taloyhtiön hallituspuheenjohtaja eivät ole niin kuin palkattuja ammattilaisia, ne tekee sitä tavallaan rakkaudesta lajiin niin kutsutusti, niin näihin asioiden niin kuin selvittämiseen menee ihan tuhottomasti aikaa ja sit se niin kuin haastaa kyllä tätä niin kuin kokonaisuutta. Sitten monesti menee siihen, että sä oot puoli vuotta yrittänyt selvittää näitä asioita, kestää tosi paljon, että esimerkkinä kun kaupungin viranomainen vastaa tähän kysymykseen, niin sitten se on vähän silleen, että no antaa olla, että mennään niillä omilla autoilla. Eli tämä niin kuin helpoksi tekeminen, lähestyttäminen, mä sanoisin niin kuin tiedon kerääminen ja sitten se, että sulla olisi joku niin kuin auttava taho, kenelle just voi, niin kuin niin kuin Ville ja Joel molemmat mainitsivat, että heillä on niin kuin asiakaspalvelu koko ajan, mihin sä voit soittaa, niin tämän tyyppistä vähän niin kuin samanlaista kokonaisvaltaista palvelua, että miten me saadaan näitä palveluita yhteiskäyttöautoja taloyhtiöön, niin tämä olisi tosi hieno juttu. Ja ainakin mä ottaisin heti luurin käteen ja lähtisin soittamaan ja tällaista työtä. Et ihan tällaista niin kuin käytännön arjen helpottamista, ja tämä ei riitä, että palveluntarjoajat tekee oman osansa, varmasti tekee, koska heille se on liiketoimintaa, mutta se vaatii tosi monta isännöintiä, kaupunkia, kiinteistöliittoa, tämän tyyppisiä toimijoita tulemaan yhteen. Ja Joel, teettekö te yhteistyötä yhdessä, koska nämähän on niitä asioita, missä ala pitäisi yhdellä suulla puhua ja ratkoa näitä? Joo. Aiemmin on törmätty esimerkiksi siihen, että on lainsäädännöllistä tai niin kuin asuntosaikayhtiö laissa ristiriitaa siinä, että taloyhtiö, että se ei noin vaan pysty hankkimaan tämmöistä palvelua, mutta se ei pidä paikkaansa. Ja noin Emil, mitä kuvasit noita tavallaan kompastuskiviä, mitä kuvasit, niin ymmärrän ja tämä niin kuin vahvistaa sitä, että meilläkin on vielä paljon tehtävää, ettei toi asia olisi niin kuin teillekin näin vaikea. Mehän tehdään, me ollaan tänä vuonnakin, niin toimitettu paljon autoja ihan yksittäisiin taloyhtiöihin, mitkä ei varmasti poikkea kovin paljon siitä teidän taloyhtiöstä. Me jatkuvasti toimitetaan näihin autoja, tehdään heidän kanssa sopimuksia. Mikä noista sun kuvailemista ongelmista ei kuulostanut mulle sellaiselta kompastuskiveltä, minkä takia mulla tuli olo, että meillähän on tässä vielä paljon tehtävää. Mutta mä Emil mielellään juttelen sun kanssa tuosta enempikin. Mä voin vaikka pirautella sulle ja käydään sitä läpi. Meiltä kyllä varmasti tuohon ratkaisu löytyy. Plus sitten, no mitä näissä esityksissä noin kaupunkien... Olettaan Joelle, että täällä sama ratkaisu löytyy teillä ja samoin Villen 24 rentiltä, niin tämä ratkaisu löytyy, kun asunto-osakeyhtiöiden edustajat osaa olla teihin yhteydessä. Eli te olette bisneksessä, jossa ratkaistaan hyvin arkisia asioita ja kaikki törmää samoihin kysymyksiin. Ja tässä mielessä tulee jopa mieleeni se, että puuttuuko meiltä jokin paikka, mihin nämä samat yksinkertaiset vastaukset sitten alan puolesta kerätään, koska niin kuin totesitte, niin Emil hyvin alustitte, että tarvitaan isännöintipuolelle, taloyhtiöhallituspuolelle osaamista. Kaikkialla about nousee ehkä samat kysymykset ja sitten, jotta ei jouduttaisi liikaa ikään kuin vastaamaan samoihin kysymyksiin, niin mä väitän, että alana teidän on syytä pyrkiä tekemään tässä yhteistyötä. Kyllä. Mä pahoittelen, että meillä on aika lopussa. Me ollaan tallennettu tämä kokonaisuus ja me tullaan julkaisemaan nämä erinomaiset esitykset Forum Viriumin verkkosivuilla. Me tullaan julkaisemaan nämä siksi, että nimenomaan taloyhtiöiden edustajat, kaikki joita nämä jaetut liikennepalvelut koskettaa, niin voivat tutustua tähän aihepiiriin myös jälkikäteen. Ja tämän takia niin mä kiitän kaikkia tänä aamun aktiivisista hyvistä esityksistä. Mä pahoittelen, että mä joudun katkaisemaan tämän meidän webinaarimme, kun aika perälauta tulee vastaan. Ja ehkä olennaisimpina muistutuksena tässä on se, että markkinoilla on useita palvelutarjoajia. Olkaa yhteydessä niihin. Suurimpaan osaan ongelmista
on jo olemassa ratkaisu, ja kaupungin näkökulmasta niin jatketaan sitä peräänkuulutettua myötäsukaista tulkintaa, jotta tälle jaetulle palveluiden bisnekselle löytyy kunnollinen pohja ja perusta. On hienoa, että kaupunki esimerkiksi just näiden pysäköintiratkaisuiden osalta on tätä myötämielisyyttä osoittanut, ja näinhän me tehdään palveluista, jaetuista palveluista entistä houkuttelevampaa. Kiitos Emil, kiitos Joel ja kiitos Ville tästä aamusta ja panoksestanne. Kiitoksia kaikille. Kiitos paljon ja hyvää päivänjatkoa. Kiitos kaikille. Hyvää viikonloppua.